No niin, tänään tämmönen tänään on taas tämmönen unboxauspäivä tässä ja mitä tää vittu lähtee? Tänään on taas tätä samaa mallia, mutta näitä niinku vaihtoehtoisia tyyliä, miten nää kiekot saa auki, että perheen pienemmillekin voisi helposti. Ja tää on mä oon todennut tän ite tosi hyväksi tyyliksi. Niinku ihan tuohon vaan iskee kiinnittää talta. Jos on jotain kättä pidempään kotona, niinku esimerkiksi tämmönen vasara, niin tämähän menee ihan helvetin näppärästi. Kun tästä laittaa vaan. Oho, voi se. Ei meni eilen ainakin näppärästi, että kokeillaan. Ei vittu. Ei se oikein auennut, et 2/5.